Joo, näin. Ja näin. Ja näin. Noin, nyt on jumalauta. Helppo peli. Se on niinku peiliin kattois. Vähän masentunut. Joi. Eikö mä voi ottaa vittu muuta kuin itsestäni? Ei herra jumala. Otan niistä kissoista. Miksi näytät persettä? Ei jumalauta. Siinä on Lasu ja Kilimertti. Joka viikonloppu vittu. Joka viikonloppu vittu. Tää nyt on pelkkää alamäki. Pitäisikö aloittaa alusta? Meillä olisi 100. Mitä vittua? Me ei olla vieläkään päästy pelaa. Nope. Nyt on pakko mennä yli 2x. Nyt ei oteta kumpaakaan vittu pois. Se on pakko tulla yli 2x. Vittu mikä vitu putsle kauhupeli. Ilman kauhuu. Tää on pelkkää putsle. Jumalauta. Menne mooti. Saanko kertoa teille mitä mieltä mä oon? Voidaanko keskustella nyt hetki? Miten vieläkin? Vittu 2025. Ne vittu ajattelee, että tää on hyvää vitun gameplaytä, että sä piilottelet jotain vitun pulloja. Ja mä joudun niitä vittu täältä etsimään ja kuuntelen tällaista saatana staattista ökämölöä. Ja mulle annetaan vittu puolittaiset ohjeet vittu, mitä mua tee. Miten joku ajattelee, että tämä on hyvää gameplaytä? Pelaaja varmaan viihtyy, kun hän tekee vittu tämmöstä yksitoikkosta vitun paskaa. SCP-pelissä. Miten vittu, mitä ei jumalauta? Mihin vittu tämmönen saatanan pömpeli edes menee? Ei tässä ole vittu, ei järjen pientä häivää minun mielestä. Jos et sä keksi vittu gameplaytä, joka on vittu mielenkiintoisempaa kuin hae itemi X ja vie se paikkaan X, niin älä vittu tee peliä. Se on helvetin yksinkertaista. Tai jos sä teet sen, niin tee edes vittu mielenkiintoiseksi se gameplay. Koska tää on vittu, jos joku tappaa pelin, niin vittu tämmönen paska. Siihen. Tää on niinkö sä kävisit vittu paskalla ja sä huomaisit, että vittu vessapaperi on loppu. Ja sulla on hirviä paskahätää. Ja sit sä lähdet hakkeen sitä vessapaperia. Ja sulla on vielä vittu hirviämpi paskahätää sen jälkeen, kun sä istut siihen pöntölle. Sit sä huomaat yhtäkkiä, että hei, tää on vittu, tää ei toimikaan tää saatana vessa. Vettä ei tule. Sit sä vittu koitat korjata se. Sit sä korjaat sen. Sit sä vedät sen vessaan, se jää vittu jumiin se vessa. Sit sä koitat vittu pumpata sitä paskaa sieltä. Ja sä pumppaat sitä paskaa, vittu tää on paskaa. Sen jälkeen sitten menet vessasta pessee käsi ja se lavuaari ei toimi, sieltä ei tuu vettä sieltäkään. Tää on vittu ongelmia perään vittu.
Joo, ihan vitun mielenkiintoinen. Huomaat, mua rupee ärsyttää. Ai vittu, mua rupee ärsyttää. Ai saatana. Tää on siisti, tää on ihan helvetin siisti. Nyt tuli hyvä fiilis taas kauhupeleistä. Mulla tuli just kinkkukiusaukset housuun. Ai vittu, että on kovalla tää vittu, mitä vittua. Ah. Haista vittu lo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 l. Mä haluun vöyhöttee, sua köyhöttee. Tehdä sitä milloin vuohun. Striimaan vaivaudun, tunnen hämpyily supestasi kaiken suon.